Hei! Minä olen Ari Holm, eli myynnintekijä Holm. Kerron lyhyesti, miten tarjoamani palvelu, myyntimallin kehittäminen, käytännössä toimii ja mitä se maksaa. Keskitymme myynnin perustehtävien kehittämiseen yhdessä myyjien kanssa. Palvelun ytimenä ovat live-valmennukset soittamiseen, asiakastapaamisiin sekä kauppojen tekemisiin liittyen. Fokusoimme erityisesti loistavat kaupalliset tulokset tuovan tarvekartoitustyökalun luomiseen. Tuo live-valmennus tarkoittaa suomeksi sitä, että minä olen mukana, kun näitä myynnin jaloimpia lajeja tehdään. Ensi alkuun tutustumme asiakkaiden valintaan, eli mietimme yhdessä konkreettiset listat niistä asiakkaista, joihin meidän tulee olla yhteydessä. Sitten luomme myyjäkohtaisen myynnin viikkosuppilon, johon tulee numeriset arvot eri myynnin eri vaiheista. Eli tarvittavista soittomääristä, joilla saadaan riittävä käyntimäärä. Käyntien tulee tietty olla niin laadukkaita, että niistä aukeaa riittävä määrä myyntitilaisuuksia eli keissejä, joista sitten tulee riittävä määrä kauppoja eli käytännössä euroja. Teemme siis ensi alkuun yhdessä suunnitelman tavoitettavista asiakkaista sekä laadimme selkeät luvut myyntisuppilon eri osa-alueille. Näiden niin sanottujen kotitehtävien jälkeen aloitamme varsinaisen työn. Laadimme soittamiseen tarvittavia apuvälineitä ja hiomme soittamista siten, että tapaamisia alkaa kalenteriin riittävästi ilmestymään. Käymme yhdessä kentällä asiakastapaamisissa. Meikäläinen havaintoi tilanteesta silmin sekä korvin ja sit mä annan palautteen heti tapaamisen jälkeen. Sitten olen mukana myös keissien loppuun saattamisessa eli kauppojen teossa. Tästä on siis kaikessa konkreettisuudessaan ja tehokkuudessaan kyse. Eikö olekin hyvä? Ja mitä tää sitten oikein maksaa? Mä kerron sen sinulle, kun kuulen tarpeestasi. Mutta se mikä tässä on merkityksellistä, että mä oon rakentanut hinnoitteluni siten, että yhteinen onnistumisemme määrittelee vahvasti myös minun palkkioni. Jätä yhteystietosi, niin keskustellaan siitä, miten voisin olla avuksi juuri sinulle. Laitetaan kauppa käymään!